On. Luin tästä mun selitysraamatusta, sana elämään selitysraamatusta, että on psalmi 46. Ajattelin nyt lukea sen sitten tässä myöskin YouTubelle, eli Jumala on luotettava. Eli tästä luen tästä Raamattu kansalle version puolelta. Musiikin johtajalle koorahilaisten laulu korkeassa äänialassa. Jumala on meidän turvamme ja väkevyytemme, varma apumme hädän hetkellä. Sen tähden emme pelkää, vaikka maa järkkyisi ja vuoret sortuisivat meren syvyyksiin. Vaikka meren aallot pauhaisivat ja kuohuisivat ja vuoret papisisivat niiden mahtavuudesta, Seela. Virta haaroineen ilahuttaa Jumalan kaupunkia, korkeimman asuntojen pyhää paikkaa. Jumala on sen keskellä, se ei horju, Jumala auttaa sitä aamun koitteessa. Kansat metelöivät, valtakunnat horjuvat, hänen äänensä kuuluu ja maa järkkyy. Herra Seepaat on meidän kanssamme, Jaakobin Jumala on meidän linnamme, Seela. Tästä vaan tuli mieleen tuosta Seelasta, että sehän on välisoitto, että täytyisi tässä ottaa joko instrumenttia ja kokeilla, miten menisi tuo välisoitto, että se voisi olla ihan kokeilemisen arvoinen asia, kiitos Jeesus. Mutta tässä ei nyt kuitenkaan justiin ole semmoisessa paikassa tässä vaan. Tulkaa ja katsokaa Herran töitä, hänen, joka tekee hämmästyttäviä tekoja maan päällä. Hän lopettaa sodat maan ääriä myöten, hän särkee jousen, taittaa keihään ja polttaa sotavaunut tulessa. No ainakin silloin hän lopettaa sodat, kun tulee tuhatvuotinen valtakunta. Niin. Laskekaa aseenne ja tietäkää, että minä olen Jumala, minä olen korkea kansojen keskellä, korkea maan päällä. Herra Seebaat on meidän kanssamme, Jaakobin Jumala on meidän linnamme, Seela. Mä katson tässä yhden raamatun paikan vielä lisää, pikkuhetki. Salmia nyt tästä. Aikaisempi ajatus oli tuosta Jeesuksen tulemisesta jatkaa, mutta ehkä se on niin iso aihe, että mä teen sitä oma videonsa. Mutta nyt huomasin tällaisen kuitenkin, katsotaan nyt tätä, niin tämä ykkösjae, tämmöinen Amp Classic, niin tätä jaetta ei ole suomen kielessä ollenkaan, siis Raamattu kansalle. Ja tämä ykkönen, niin ei täällä ole sellaista jaetta. Se on niin kuin tuo tämä otsikko on pantu niin kuin ykkösjakeeksi tavallaan tuossa täällä Raamattu kansalle -versiossa. Ja käännetäänpä tämä jae. Eli psalmeissakin on tällaista, että tämä on muuten sama kuningas Jaakon käännöksessä tässä, niin siellä on tämä jae olemassa. Ja katsotaan tuosta pikaisesti, niin näin. Eli tämä puuttuu Raamattu kansalle psalmista. Psalmi 46 päämuusikolle eli musiikinjohtajalle. Psalmi, Koorahin poikien psalmi, diskanttiäänelle sävelletty laulu. Tämä ykkönen puuttuu. Jumala on meidän turvapaikkamme ja voimamme, mahtava ja kiusauksille läpitunkematon, hyvin läsnä oleva ja hyväksi todettu apu hädässä. Ja hakasuluissa on sitten tämän Amp-raamatun kääntäjien lisäämät kommentit, mutta jos se on tavallisissa suluissa, niin kuin matematiikkasuluissa tiedätte, niin tavalliset sulut, niin silloin se on alkukielisten sanojen laajempi merkitys. Koska kreikan ja hebrean sanat, kieli ja sanat ovat paljon rikkaampia, niin se on enemmän merkityksiä niillä sanoilla. Siksi on tämmöisiä raamattuja, jotka tuovat esille niitä. Ruotsiksi on tämä Svenska Särnpiipen, joka on myöskin sellainen. Se on hyvä lähde myöskin, antanut paljon lisää ymmärrystä. Kuten tämä Ampse, kiitos ja kunnia Jumalalle. Eli todellakin on näin. Mua kiinnostaa nähdä, että onko tämä Bibliassa kuitenkin tuo jae. Melko varmaan se on Bibliassa, jos vaihdetaan. Todetaan, että nämä on samoin tässä tämä amppia ja ja sitten tämä NKJV. Vaihdetaan tuohon vaikka sitten Biblia. Niin. Eli psalmeissakin on tuollaista ja vanhassa testamentissa, että sitten niin. Onkin niin kuin vähän raasitumpia raamattuja ja sitten on se, missä on se alkuperäinen, eli se on tuo KJV. Voitapa Suomen Biblia täältä nyt, 1776. No niin. Niin täällä on se psalmi.
tämä ykkösjae siis. Koska täällä niin kuin Raamattu kansalle FIRK 2012 tuosta puuttuu tämä. Eli täältä löytyy Kooran lasten veiso nuoruudesta edellä veisaajalle. Jumala on meidän turvamme ja väkevyytemme, joka on sangen sovelias apu tuskissa. Kiitos Jeesus. Niin se on vaan, täältä vaan puuttuu se kerta kaikkiaan. Ja nähtävästi se puuttuu sitten myöskin 1938 Raamatusta, jos tähän vielä vaihdetaan. Todetaan, että Bibliassa se on ja kuningas Jaakon käännöksessä New King Jamesissa se on. Siis uusi kuningas Jaakon, jos nyt niin sanotaan, tämä New King James. Niin. Mutta menepä vaihtamaan tähän nyt vielä sitten 38 ja 33. Joo, täällä on niin kuin sillä tavalla tehty, että tuo otsikko tavallaan on pantu sitten vaan tuohon niin ykkösjakeeksi. Mutta nyt täytyy todeta, että Raamattu kansalle Raamatusta ja 33 vanhasta testamentista niin puuttuu nyt sitten tuo jae kokonaansa. Eli minun kai pitäisi jättää huomiota tuota, koska mä tiedän tämän jo muutenkin, että minun kuuluisi lukea tuota New King Jamesia. Käyttää rinnalla sitä, ja tämä on sitten sitä tämäkin pikku videon pätkä, että todellakin niin tästä 38 puuttuu tuo, on vain otsikko pantu ykkösjakeeksi, ja tämä jae puuttuu. Edellä veisaajalle nyt on sama kuin musiikin johtajalle, että se ei ole sen kummempi tuo, sinne sinänsä ole eroa. No on hyvä tietää tämä, että jos sä osaat englantia, niin kannattaa pitää rinnalla vähintäänkin, tai lukea pelkästään New King Jamesia, tai sitten lukea Bibliaa, niin sitten ei puutu. Se on vähän vaikeampi kieli, mutta tällä rinnakkain voi lukea kyllä. Että sellaista. No, tämä video saa olla tässä, niin tämä on näin lyhyt sitten, mutta mä jatkan sitten seuraavaan videoon tästä. Kiitos ja kunnia Jumalalle. Ja tämä appihan siis My Bible, ja mulla on nettisivu, josta saa tälle niin kuin apuja ja ohjeita. Ja mä pyrin vielä parantamaan noiden raamattomoduulien saatavuutta. Silloin kun mä itse aloitin tämän, en muista enää oikein 7 vuotta sitten vai 5 vuotta sitten, koska se oli, niin silloin sai kaikki nämä suomenkieliset sieltä ladattua suoraan. Mutta nyt on sitten ollut ongelma. Mä oon tehnyt pari uusi asennusta niin kuin tästä MyBiblesta joillekin ystäville. Sitten siellä ei enää ole tullutkaan sitten muuta kuin Suomen vanha käännös muun muassa. Vain se tuli sieltä niin kuin tämän MyBiblen kautta. Mutta tähän pystyy itse laittamaan niitä raamattomuodolta tuonne MyBiblen kansioon. Jos haluaa tutustua tähän aiheeseen, niin menen katsomaan sen nettisivun vielä. Ja no siihen päästään nyt tosta, vaikka nyt sitten mä nyt vaikka tuolla. Siinä olenkin Bible Centerissä, mutta mennään tosta nyt vaikka sitten. Me täällä kyllä hyvin lähellä oli ne moduulit. Mä näytän, me ollaan niin lähellä sitä, että tossa nimittäin. Täällä on tämmöinen kansio, osoite näkyy tossa. Ja tämän pystyy niin kuin aloittaa vaan tuosta biblecenter.se kautta arkistosta, niin siitä. Se on niin kuin alkuosoite, voidaan vielä saada sieltä alusta siihen. Jos tuon arkiston kirjoittaa bibblecenter.se kautta arkisto, tai kopioi sen jostain, niin sen jälkeen täältä mennään raamattuun. Voidaan zoomata vähän ja mennään raamattuun. Niin täällä on tämä Unbound Bible, My Bible, niin täällä on ne raamattumoduulit nyt sitten. Eikö meni vielä väärä? Tässä on itse asiassa nämä ohjelmat, eli mulla on muutamia vanhoja versioita tallessa Linuxille ja Windowsille. Ja täällä on yksi erikoisempi juttu, nimittäin Suomi Raamatut, Unbound Bible. Tämä on Windowsille tämä asennusohjelma. Joo, se asentaa Windowsille nämä noin 10 suomenkielistä raamattua The Unbound Bible-ohjelmaankin, eli kirjoitetaan Unbound Bibles, ja se on siis sitomaton raamattu. Tämä systeemi on se nyt, että tätä ei ole sidottu niin kuin, että kun on ihan selvästi semmoinen, että joihinkin raamattuihin on mahdoton tehdä näitä Suomen raamattuja niin kuin parhaita, kuten Aapeli Sarasolle Uusi testamentti tai Toivo Koljo Suuri ilosanoma. Niin tämä Unbound Bible ja My Bible on avoin systeemi, johon kussakin maassa, jotka osaa tehdä, niin ne
on sitten tehneet raamattuja ja niin edelleen. Että on se ohjelmapuoli on tämä tässä ja tuosta saa Windowsilla vaikka tämä Anpan paipalle, totta kai sillä on omakin nettisivu, mutta no nyt sitten tämä ylempi linkki tässä, kun ollaan täällä arkisto kautta raamattu tuossa ylhäällä, niin täällä on niitä moduleita, mutta mä tulen parantamaan tätä valikoimaa. Tässä on kuitenkin nyt Suomen ja Ruotsin nämä raamattumoduulit, niin. Vaikka mainittu RK on tuossa raamattu kansalle, Aapelin saarnasolle, Uusi testamentti, alaviite. Eli näitä moduleita, kun jollakin tavalla itse kukin sitten laittaa sinne tänne Androidissa olevaan MyBible-kansioon, niin silloin sitten ne toimii. Ne ladataan itselle, tästä voi ladata puhelimeen suoraan. Tästä on kuitenkin nyt monta videota jo olemassa, niin mä hyppään sitä laittamisesta nyt yli, mutta nämä saadaan tästä. Ja sitten sitä löytyy valmiita videoita, missä tämä on tehty jo moneenkin kertaan tämä homma. Ja katsotaan vaan lyhyesti, että se, sitten mihin ne pitää saada kopioitua, niin se on sitten toi tuosta Filemanagerin käyntiin tuollainen vihreä Filemanager, pitääkö vielä katsoa tuosta, siis tuollaista Filemanageria mä suosittelen, sillä näkyy alla vaan pieni mainossa, se ei haittaa ja se on ilma, niin tämä on tosi hyvä. Niin tuolla Filemanagerilla mennään, laitakaa Google Playsta, jos ei teillä ole, koska tuosta on paljon hyötyä. No sitten mennään tänne päämuistille. Niin yleensä MyBible on täällä MyBible-nimisessä hakemistossa, taisi jo mennä ohi. Eli tuossa on MyBible ja ollaan nyt laitteen muistia MyBiblessä, niin tänne vaan sitten tuodaan näitä jotakin, joku nimi.sqlite3 päätteisiä raamattumoduleita, niin sillä tavalla ne saadaan sitten, appi vaan sammutetaan ja käynnistetään uudelleen, niin se ottaa mukaan ne kaikki ja näyttää ne, mitkä täällä on. Tuossa on vaikka AMP Classic, mä laitan jakoon näitä. Eli mä oon hankkinut nämä Venäjän PH4 sivulta, missä on myöskin nämä englanninkieliset kirjoina hyvin arvostetut raamatut ovat saatavissa. Ja sitten on jopa niin kuin interlineaaria ynnä muuta. Eli siis kreikka ja englanti ja Strongin numerot ja Strongin sanakirjat, ne kaikki onnistuu puhelimella tai tabletilla. Ja myöskin sitten Windows-tietokoneella tai myöskin Linux- ja Mac-koneilla. No joo, ja sitten se, mistä saa tukea vielä, niin. Mennäänpä katsomaan se, ja pitäisikö mun vielä näyttää tässä ihan lyhyesti se, että jos meillä on vielä tuolla auki tuo, näin on jo kaikki moduulit tuolla, mutta jos nyt sitten katsotaan kuitenkin, miten näitä ladataan. Tuossa on näitä interlineaaria, vaikka nuo illa alkavat, niin mä lataan vaikka ton nyt tuosta, niin se tulee mun laitteeseen. Ja pitäisikö ottaa vaan se tuosta, niin tuo SQLite3 päätteinen, niin katsotaan, miten mä saan sen sitä lataukseen. Se saattoi olla, että se latautuu nyt Androidin semmoinen, että se ei sano paljon mitään tuosta. Joskus se ilmoittaa, mennään nyt katsomaan tuolla että onko siellä tullut uutta tänne download-kansioon. Jos mä näytän tässä vielä, miten toi laitetaan, toi moduli, joka ladataan netistä, täältä Bible Centeristä tai muualta. Niin, mennään perusmuistelemaan. Täältä voidaan ottaa download-kansio. Tuossa näkyy nyt kansioita, missä mä oon käsitellyt näitä juttuja, mutta niin se tuli tänne jo kahteen kertaan. Se on näin, tuossa on tämä päiväyskin vielä tuossa, että se noin niin kuin huomaamatta tapahtuu tämä Androidin tiedostojen lataus. Se ei välttämättä ilmoita mitään siitä, mutta se on täällä. No nyt kun tämä halutaan, sitten se on tullut jo montakin kertaa niin kuin näkyy, niin jo tämä halutaan sitten tuonne MyBibleen, niin tuosta vaan sitten kopioidaan se. Ja sitten sen jälkeen mennään tuonne kotiin tuosta ja sitten mennään päämuistille, laitteen muistille ja täältä otetaan se MyBible-kansio. Ja sitten tänne liitetään, niin tuosta noin, niin sitten se tulee tänne. Ja nyt sitten lukemaan raamattua. Joo, Marjolisako. No nyt täällä sitten on se ja nyt se on sitten jo kahteen kertaankin täällä, että mitäs onko se poistaa.
poistaa sitten, että kun mä löydän täältä sen 01, pitää vielä melkein katsoa tuolta, mä katson tuosta downloadin puolta vielä, että mikä sen nimi oikein oli. Tämä on nyt tätä Raamattua ohjelman ohjetta pikkusen, mutta mennään vielä kotiin tästä. Ja, eli se, mikä ladattiin, niin se oli tuo IESVTH, eli tämä on tätä interlineaaria. No niin, toi ISVTH mun pitäisi poistaa. Plussa tarkoittaa, että siellä on ne Strongin numerot ja linkit niin kuin Strongin tai ynnä muihin sanakirjoihin. No nyt kuitenkin mä menen tuosta sitten sinne laitteen muistille tuosta noin. Ja sitten siellä on toi Myy Bible. Ja tänne tuli se yksi liikaa nyt. Niin se alkaa iillä. Turhaan se näyttäisi niitä kahta raamattua sitten niin kuin kaksi kertaa samaa. Eli tuon mä otan pois, eli täällä se on jo tuo. Ei tuo raamattua. Joo, tämä mun raamattu ohjelmaa, rakas vaimo, niin nyt on kuitenkin, saankin tämän valmiiksi sitten, että mun vaimoni odottaa tuossa, että mä rupean lukemaan ja mä teen sen nyt, koska se on niin todella tärkeää. Ja no sitten enää vaan se nettisivu, mistä saa tukea näille ohjelmille, MyBible, MyBible, MyBible appille ja sitten Windows, Linux ja Macin The Unbound Bible ohjelmalle. Ja mennäänpä sinne, mennään tuosta nettiin nyt ja joomaran sä ihan kohta. Ja sitten niin tuonne tuo biblecenter.se, vaikka nyt sillä aloitetaan. Tulee kohta. No se on siinä. No sieltä sitten mennään suomeksi ja sitten Jeesus on Herra sivuille, joka on tässä nyt mun kuvani vasemmalla puolella tuosta. Noin mennään Jeesus on Herran. Eli tuo eka oli vaan tuommoinen valikko tai portaali. No sitten niin, mä katson onko näissä ekoissa se, ei ole noissa Myy Bibleä, mutta se löytyy sillä tavalla, että tuolla, jos varsinkin leveämmällä näytöllä tänne tulee, niin on helppo. Tämä on 10 tuuman tabletti, se näkymä jo ihan niin kuin PC:ssä olisi. Eli tuosta vihreästä hakusuurennuslasista, niin kirjoitetaan tänne Myy Bible. Myy Bible. Noin. Ja sitten otetaan, että se hakee se. Niin täältä tulee nyt kaikki artikkelit, jossa on mainittu tuo sana Myy Bible, My Bible, niin tästä sitten pääsee jo kiinni näihin raamattuihin ja voi tutkia tätä hommaa. Tämä on yksi niin kuin tärkeä sivu ja tämän alla tulee vielä muitakin sivuja sitten, muitakin artikkeleita. Ja tuossa on tollainen artikkeli ja sitten vielä täällä on yksi. Tämä on se varsinainen niin kuin pääohjesivu, mistä pääsee sitten matkaan. Voi tutustua tähän aiheeseen. Mä otan vielä itselle tuon linkin tuosta nyt talteen. No tämä video nyt tässä nyt näin. Olkaa siunattuja Jeesuksen nimessä, mutta jatketaan seuraavaan, jossa tulee Jumalan sanaa.